Niin, tänään olisi ratiasennus paikalleen ja samalla katsotaan, että toimiiko airbagit. Joo, laitetaan täältä tosiaan vakiorattia. Ja. Tänään nostetaan takakelkka paikalleen ja kasaillaan tankki tonne takaisin ja joo. Tähän muutos. Vähän täällä on vähän on sotkusta täällä sisällä, niin täytyy siivoilla ja ihmetellä lisää. No niin, ja täällä on saatu rattia paikoilleen. Täällä on siellä on kaikki liitokset nyt löydetty ja kiinni ja tosiaan se olisi valmis. Seuraavaksi pitäisi sitten alkaa tuolta kardaania virittelemään tonne auton alle paikoilleen. Joo. Täällä on käsijarruvajeri tosta poikki ja täällä palat poissa ja nyt se pitäisi vaan rykiä pois sieltä aivan ruosteessa vaan, niin palataan kohta. Joo. Nyt on vaihdettu käsijarruvajeri. Menee tuolla noin. Käsijarrut takaisin kasattu ja sitten lähtee muitten hommien kimppuun. No niin, tänään meillä olisi täällä takakelkan asennus. Mistä saadaan tää kuvaamaan? Näkyykään siitä? My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. Taka-akselisto kohillaan ja sitten vielä katsotaan auraukset tosta jotenkin kohilleen ja tankki paikalleen ja kardaani paikalleen. Ja Kuseta Santtu, emme kumminkaan katsota niitä aurauksia. katsotaan kun meillähän on täällä kun työkalut. Noin. No niin, nyt meillä olisi tankin nosto Aten toimesta. Joo. Oliko siihen ne lemmarit? Ai niin, pitää ne käydä vielä hakemaan. Nostetaan tankki tosta paikalleen ja kynkät kiinni ja iskarit kiinni ja kohta loppuu päivänvalo kesken. Niin se alkaas ole takakelkka paikallaan, tankki paikallaan ja tosta jarrusatulat ja iskarit vielä kiinni ja käsijarrujen säätö ja kardaani paikoilleen. Sitten alkaa olla valmista. Joo, täällä olisi pakosarjan irrotus
Joo, vois kyllä niinku viimeisen päälle kun tonne sais jonkun näköisen koneen tai jonkun, ei tarvis käsin näitä kaikkia täällä. Mutta kyllä ne tuosta ranne-treeni tulee. 3 tulee näin jäljellä ja tulee pakoseesta pihalle. Okei, tänään meillä on täällä toinen pakoseri paikallaan ja toinen vielä irti. Kohta se on toivottavasti ainakin siellä kiinni ja sit laitetaan bebari tulille. Siellä on kissa siellä putkessa. Joo, sit tois rättinivelet vaihtuu. Vanha näyttäis tuolta. On kumimujua täällä jonkun verran. Katsotaas kohta. Joo, nyt on nivel irti ja pientä väljyyttähän täällä on havaittavissa. Mutta eiköhän se hyvin toimi, kun vaihtaa tosta uustilaa. Niin, nyt on vaihtu uusi nivel tänne kelpan tasaajalla. Ootappa hetki. Toinen puoli pyörii, toinen ei.